tänään lauantai-aamulla siis viiden aikaa ja mä tulin tekemään tätä crownia. Mä tulin peseen ja puunaa sitä. Tosiaan auto on pesty, auto on vahattu. Ja vahattu ihan niin kuin ovenkarmeen myöten. Ja kaikkialta mistä pystyy bensaluukku, takaluukun, kaikki putsattu, fiksattu, vahattu. Nyt on puhdas. Ja kaikki täältä vedetty puhtaaksi ja vahattu samalla kun auto on vahattu ja samalla sisustaa vähän siistin ja pitäisi vielä limuroida, mutta katsotaan mitä ehtii tässä ennen duunia. Sitten tosiaan Inka on sillä jo rullailu 10 tonnin, niin vaihdetaan nyt öljyt ja öljysuodatin siihen ja se on mun seuraava rästi. Siitä mä oon video tehnyt, mä en ota siitä mitä ihmepää settiin. Tunkaan tosta autoa ylös ja suodatin irti, valutan öljyt, uusi suodatin kiinni, proppu kiinni, öljyt sisään. Siinähän se sitten aika lailla on. Hyvin on ehtinyt tummumaakin tässä öljyt ja ajatus oli aluksiin 7 tonnin paikkeilla vaihtaa, mutta vähän meni myöhäiseksi. Auto laskettu alas, nyt se saa valuttua sieltä öljyä ihan hissukseen. Et kaikki tulee pihalle ja sitten mä vaihan sen suodattimeen ja laitan kaikki kiinni ja öljy koneeseen. Nyt olisi öljyt ja suodatin vaihdettu ja nyt voi taas ajella sitten se reippaat 10 tonnia, kun taas seuraavan kerran vaihdetaan. Semmoset reilu 6,5 litraa menee öljyä tähän moottoriin, 3-litrainen V6 siis kyseessä. Joo, nyt mulla on 1,5 tuntia aikaa, niin alkaa duunit. Hyvin olet varannut aikaa ja saa aika lailla tämän koko ajan käytetty hyödyksiä. Sitten huoltopihkoon vielä merkinnät. Kävin tuossa kaupalla vielä ja pakettiautomaatista hakee paketin. Inka sanoi, että siellä on mulle paketti. En tiedä, mitä se on tilannut. Katsotaan se tosta, kun kotosilla on. Pimeys näkyy vähän huonosti tää kuvanlaatu. Mä en tiedä, onko tähän jotain asetusta, että sais vähän paremman laadun tohon. Tai tarkennusta. Mut joo, mä oon kohta tossa kotona, niin palataan siellä. Katsotaan benkkoa vaan ton paketi tosta noin nätisti. Niin. Hyvä! Kiitti benkku! On hyvä! Tässä on jonkin sortin paita. Ui. Inka kuunnellut hommas mulle vyön. Tässä on housut. Muutamat kengät. Katsotaan. Mulla ei ole siis oikeesti mitään käryä, mitä Inka on hommannut. Se selvii ihan just. Benkku haluu tosta avata tuon. Noniin, avaa benkku. No nyt on pähet valkoset. Näin kauan tuu pysyy valkoisena mulla, mutta kokeillaan. Mulla ei ole ikinä ollut koko valkoisia kenkiä. Sitten tsekataan mitä tässä on. Korkeavartiset kengät, meikä lemppareita. Hyvän näköiset. Nää kyllä pähet. Näitä ei oikein tässä loskakelillä nyt oikein viitti käyttää. Et heti kun tuosta kelit lämpenee, niin saa sitten freessit kengät jalkaa. Nää näyttää kyllä hyvältä. Mä vastaavanlaiset hommasin Broidille joululahjaksi, semmoset punamustat. Ne oli kyllä makeet ja pohja oli semmonen pehmeän tuntunen. Eli tämmönen soft foami, niin tosi mukava tuntui se kengät. Kiitos vaan Inkalle. Toiset on tämmöset Nikein Air Force 1. Tää ukko on ihan menossa. Sain just ilmoituksen, että mun putkikin on valmis, eli katalysaattori siihen hitsattiin ja sen tosiaan makselee pois ja käy hakea sen putken ja saa sen sitten chaseriin kiinni ja chaseri pikkuhiljaa voisi miettiä, että vie sen maalaamon puolelle. 2 hours later. Chaserin suhteen hommata nyt sillä mallilla, että taakse mulle tuli pultattavat spacerit 15 milliä, niin saadaan toi vanne tohon oikein passelisti. Näyttää oikein hyvältä mun silmiin nyt. Etuvanteet renkaine ei enää hyppää niin paljon silmille, kun ne tulee nyt aika lailla saman verran. Tosta tulee ja takaa tulee sit snadisti. Ja tosiaan putken nyt kävi hakemassa. Siihen hitsattiin katalysaattori kiinni. Nyt on niinku katti hoidettu ja tän mä esken nyt tonne autoon kiinni ja sit se on siltä osin niinku tehty.
ton putken mä olin laittanut nyt takas tohon ja tähän väliin tulee sitten toi katillinen putki. Tässä ei nyt sen ihmeempää mitään kattomista ole, mä isken tämän putken nyt tähän paikalleen. Nyt on niinku putki paikallaan ja eipä siinä oikeastaan sen ihmeempää. Siihen meni nätisti. Ja sitten se takakylki pitää fiksata. Mutta tässä pari päivän aikana nyt tuli lunta niin paljon, että mä en sillä tuolla kellissä ainakaan ajele. Pitää odottaa, että vähän sulaa ja laittaa jotkut vaihtoehtoiset renkaat alle, että saa sen ajettua sitten sinne maalaamopuolelle. Mutta tosiaan putkipuoli nyt on ready ja ei tarvi miettiä sitä enää leimalle. Sitten se olisi niinku työhommien vuoro. Aloitetaan varmaan tuosta pihasta, eli lumihommiin alkuun ja saadaan sitten autot sinne pihan puolelle järjestykseen. Nyt oli vihdoin toi saapumisilmoitus niistä Chaserin penkkien kiskoista. Tai siis kiskot vaan se pohjalevy. Näette kohta mitä mä meinaan. Ei siinä mennyt kuin varmaan 2-3 kuukautta, että ne saapuu Venäjältä Suomeen. Kello nyt on 8:30 illalla, mä käyn hakemaan tuolta City Marketin postista, tuolta villasta. Katsotaan jos sais ne tuossa aamulla isketty jollain tavalla kiinni, tai jos kokeiltuu. Ja mä ajattelin, että tekee se sillä lailla, että ne penkit tulee olemaan kiinteästi siinä. Takana on silti tosi hyvin tilaa, vaikka ne penkit on ihan taka-asennossa. Mut käydään hakemassa ja tsekataan sitten. Katsotaan joo, että minkälaiset ne on tässä ihan alustavasti. Katsotaan tonne sisälle tää. Jollain jäänyt lista toho. Tuo oli aika tyypillinen niissä kaskais, kun oli aikanaan mekaanikkona. Eli oven alalista, mikä tuolla on. No mä avaan sen tosta paketista kokonaan pois. Joo, eli tässä on niinku apukuskin toi penkikehikko. Tähän tulee sitten penkki kiinni. Tosi hyvän näköistä jälkeä ja nää isketään sitten chaseriin kiinni. Siinä olisi nyt molemmat. Eipä sen oikeastaan nyt sen ihmeempää. Mä lähden tästä kotiin ajelemaan ja huomenna tsekataan, että jos saadaan jollain tavalla sovitettua tätä siihen itse runkoon, miten hyvin istuu. Palataan huomenna aamulla. No niin, nyt olisi niinku uusi päivä ja nyt on 1,5 tuntia aikaa, tai siis ei mulla oikeastaan nyt kauheasti aikaa ole tehdä, mutta mä ajattelin, että nyt voisi nopea kokeilla sen kehikon tuohon autoon. Eli tällä hetkellä on tehty se kehikko vanhan penkin niistä kiinnityspisteistä ja ne on tähän kiskoihin niinku kiinnitetty pulteilla ja tänne on vedetty semmoisesta 3-millisestä lattaraudasta sitten vielä poikittaistuet. Ja sen mä otan pois ja saa penki sitten alemmas. Mä ruuvaan sen tosta irti ja katsotaan sitten, että miten se istuu siihen. Turvavöiden kulma tässä oli just siinä 45 asteen kulmassa ja nyt kun penkki menee alaspäin, niin se kulma muuttuu vielä parempaa suuntaa. 4 pultilla tää penkki kokonaan irti tästä ja noi vyöt pujotan tosta pois. Niin sit mulla on toi penkki käsissään, niin irrotetaan penkki sit tosta kiskoilta ja kiinnitetään sit se tohon uuteen kehikkoon. Eli tällä tavoin toi oli tohon kiinnitetty. Ja tää oli tossa penkissä. Tää nyt vaihtuu sitten ihan tämmöseen. Tää on niin paljon kevyempi kanssa. Nyt on kiskopultattu tohon ja sit penkkiin kiinnitetty toi vastakappale. Ja nyt mä isken sen tonne paikolleen. Nyt on kaikki pultit holleillaan ja kiristän ne vielä siihen. Eli siinä olisi nyt toi uusi kehikko kiinni ja penkki on sinne laitettu paikolleen. Ja hyvin se siihen istuu. Tästä on ehkä vähän ahas. Se oli aikaisemmin varmaan snadisti edessäpäin, niin, mutta katsotaan jos se säätää tossa jossain vaiheessa vähän uudestaan.
toisen penkin kehikon mä vaihan tossa jossain vaiheessa. Siinä oli nyt tosiaan kehikon kiinnitys tohon ja penkki on siinä kiinni. Ja tän auton parissa sit jatketaan seuraavilla videoilla. Ensi viikolla tulee taas uusi video. Minä kiitän kun katsoit videon. Heitä ihmeessä sitä kommenttia jos jotain tulee mieleen. Ja eipä siinä oikeastaan. Me nähdään taas ja se on tältä erää. Morjes!